Ei siinä mitään. Rupeaa olemaan Homeli tai Super 2 SL kovassa iskussa. Terä on terotettu, tulppa on vaihdettu, säätöä on koitettu hakea, ei tiedä vielä. Sitten vinkkinä tässä moottorisahassa, seosruuvi on täällä ylempänä ja toinen on täällä. Niin seosruuvilla kikkailee. Se on nyt aika rikkailu. Se ei oikein kierrä, mutta jos se lähtisi paremmin käymään. Ja jos on stoppi ja onni. Ja vuoden 79 vuosimallin Homelite Super 2 SL 31 kuutioinen. On moderni. Se vanhempi autota, niin siinä on, ei ole automaattista tuorevoitoa. Siinä on käsipumpu tässä. Vähän niin kuin rutku. Joo. Semmosta. Lähtisiköhän se käymään? Saanko tätä yhdellä kädellä?